hyvä Suomen hallituksen puheenjohtajana mieluinen tehtävä toivottaa teidän tervetulleeksi tänne Skylle. Sky ravintola on toivottavasti tämä paikka on jonkinlainen ennusmerkki tuohon tulevaan kauteen. Ei sillä, että joukkoin tämä joka viikonloppu viettää saikaa, vaan se, että ehkä päivässä on rajana urheilusta puhutaan. Tietyllä tapaa, jos katsotaan tulevaisuutta, niin me ollaan semmoisella teemalla ehkä kuin uskottavuuden palauttaminen ja VPS-brändin kirkastaminen tässä kaupungissa ja meidän yhteisössä. Ja siihen liittyy monta asiaa. Meillä on edustusjoukkoja, se on toki valtavasti työtä edessä ja ollaan työn alussa, mutta uskon, että tänäkin vuonna mennään huikeita askeleita eteenpäin tässä meidän ajatuksessa. Toinen asia, kun katsoo ulos ikkunasta tuonne torille päin ja varsinkin tuonne taivaalle, niin tulee eittämättä mieleen olosuhteet, missä me toimitaan ja niistä me on toki julkisuudessa otettu kantaa ja tälläkin viikolla ollaan asialla ollaan ja se on meille iso haaste, että me pystytään viemään tätä meidän brändiä ja meidän kiinnostavuutta eteenpäin ja tarjota teillekin niin huomattavasti parempia palveluita tuolla Hietalahdessa tai sitten jossain muussa olosuhteessa, niin se on niin kuin meille erittäin iso haaste tässä tulevaisuudessa koko Vaasalaisen jalkapallon väelle. Kolmas asia, sellainen, minkä haluan tuoda esille, mikä ehkä jossain määrin myös on julkisuudessa, mutta harmittaa välillä ehkä ne viestit on totta, jos mietitään tämä meidän brändin kirkastamista ja koko seuraa, niin meidän juniorityö on seurassa, niin kuin on ehkä junavuosina ollut hiukan hiljaisempaa. Tällä hetkellä on niin huikeita kehitysaskeleita otettu siellä ja mediat ei jää usein huomioimatta. Mulla on sellainen asia, että meillä on tulossa sieltä muutaman vuoden sisällä ja ehkä valmennustyötä kertoo, ties vaikka tämän vuoden aikana vielä meidän aiemmoidenkin nähdään tuolla liigakasteen saamassa, riippuuhan miten kausi varmasti etenee. Mutta se on tulossa sellaisia ikäluokkia kuin tuolta 97-98-0001 saakka Sami Hyypy Akatemiaan valittu, niin pääsee ainoastaan arvat ja valitut suomalaiset jalkapalloseurat. VPS oli yksi niistä. Ja pojat pelaa tuolla turnauksia sellaisia joukkoja kuin HIK, Inter, Täpylän pallo, mitkä erittäin kovia juniorijoukkoja. Niitä vastaa erittäin tuloksellisesti tuolla Eerikkilässä turnauksissa. Ja tämä on asia, mikä usein menee aivan huomioimatta. Täällä ja ehkä me pitää katsoa myös seurana, että me ei osattu ehkä tarpeeksi hyvin viestiä, mutta tosiasia on, että näitä pojille ei löydy enää tätä alueelta, ei löydy niin sanotusti vastustamaan sen verran kova tasoisia, eli rankataan sinne Suomen niin 10 parhaimman joukkoon näissä ikäluokissa. Eli meille VPS seurana tärkeää tästä pohjatyötä, niin siellä tehdään erittäin hyviä asioita tällä hetkellä. Minä puhun enempää. Toivotan teille oikein hauskaa lounashetkeä ja rentoa sellaista ja päästetään kohta nämä gladiaattorit tuolta esiin ja Steppi tulee tähän sitten kertoa, että homma tästä jatkuu eteenpäin. Toki on paljon vielä tervetuloa ja kiitos silloin, että jätetään näin suutuskutusena täällä. Kiitos. Joo, hän oli TPS:n hallituksen puheenjohtaja Riku Pasukas. Kiitos Riku hienoista avajaisista sanoista. Pelaajat toimii niin, että kun joukkueesta kaikki ei vielä tuolta treeneistä ole ehtinyt paikalle, niin aloitetaan sillä, että pyydetään Tuulo Töyli. Mä olen sen yrittäjien toimitusjohtaja tähän Framille ja kysytään pari kysymystä teille. Tuulo. Miten Vaasalaisilla yrityksillä ja Vaasan yrittäjien jäsenyrityksillä tällä hetkellä menee? No voi sanoa, että tällä hetkellä yrittäjillä menee hyvin. Töitä on ja kiirettä pitää, että ihan semmoinen mukava fiilis on. No mitä tulevaisuus näyttää? Oletko te yhtään miettineet tai selvittäneet, että mitä vaasalaisten yritysten tulevaisuus näyttää noin 5 vuoden säteellä eteenpäin? Kyllä se näyttää hyvältä. Mä sanoisin näin, että meidän jäsenkehitys on ollut positiivinen nyt 2 viimeisen vuoden aikana, todella hyvä. Ja kovaa vauhtia mennään siihen 1000 jäseneen ja se kertoo sitä, että yrittäjiä tulee lisää ja ne on aktiivisia ja haluaa kuulua yrittäjää. Yrittäjät on aktiivisia ja Vaasan yrittäjäterve on myös aktiivinen. Mitä kaikkea teillä tällä vuodella on luvassa? No meillä on ensimmäisenä luvassa tietysti tämä yhteistyö VPS:n kanssa. Ja me ollaan jatkettu Eeron kanssa. Kiitos Eero siitä. Meillä on hyvä yhteistyö ollut monta vuotta. Ja nyt kun mä katsoin esimerkiksi tätä teidän lehteä, joka on kaikille täällä jaettu, niin lähes kaikki, jotka on täällä ilmoittautuneita, on Vaasan yrittäjän jäseniä. Ja
ilman tätä mä luulen, että VPS ei olisi, eikä olisi myös meitä. Se oli kyllä hyvin sanottu. Se on aivan totta, ilman yrittäjä ei olisi kyllä Vepsuakaan. Mitä VPS merkitsee Vaasalle sun mielestä? No se merkitsee paljon. Mulla tuli ensimmäisenä mieleen tänne, kun mä tulin, että oi, onko mä ainut nainen, mutta onneksi Pirjo oli kans täällä. Mutta jokaisella pelaajalla on myös äiti. Ja mä uskon, että äidit on siellä kentän laidalla, ainakin mun on ollut itse kovasti huutamassa ja kannustamassa. Ja myös sitten se, että tää VPS:n brändi, sen näkyvyys, niin sehän näkyy koko Suomessa. Se tuo meille lisää opiskelijoita, se tuo meille lisää yrittäjiä. Se on kokonaisvaltaista toimintaa. Loistavaa tuloa. Kiitos sulle. Oikein hienoa, että olet täällä mukana meidän kanssa. Kuten huomaatte, niin nämä on nuoria kavereita kaikki. Siellä on muutama kokeneetiketto tietysti mukana. Mutta keskikä taisi olla, mä luuttaan tuosta 25 jotakin vuotta, niin nuoria kavereita. Siihen ei ole laskettu johtojohtaja Tarko Jokista mukaan tähän keski-ikään, eikä myöskään huoltaja Leima Selström. Joo, joukkokapteeni Sebastian Strandvall. Sitten on Janne Henriksson, maajohti. Sitten on Toni Björk, joka on tuollaisissa vaatteissa sen takia, että se ei pysty harjoittelemaan. Toni on akillesjänne pamahtanut tuossa muutama kuukausi sitten. Tai harjoittelee juoksemalla vedessä ja pyöräämällä kuntopyörää. Toni nähdään toivottavasti vielä tällä tavalla mukana. Sitten Toni on Vaasasta saman Sebastian. Sitten on Ville Koskimaa. Ville on pientä huonoa turvia, myös ollut sairastelun ja muutakin, mutta on ilmeisesti nyt treenissä mukana jo taas lähes täysin päivässä. No, ei nyt ihan. Joo. Sitten Jesper Engström. Meidän yksi lupaavimpia nuoria kavereita, Ron Böero, ja päässyt just armeijasta, että sekin homma on sitten takana päin. Jeppe Pelastuola on kaupasta jo huolestavan tein. Sitten nuorta taitoa, myös Riku Heini, tuttu paitsi Vepsusta, niin nuorten maajoukkoista. Riku onkin pientä vammaa tuossa ollut, mutta nyt kunnossa. Sitten Antti Uimaniemi, vasen pakki. Joukkueen fiksu pelaaja yleensä. Niin nytkin. Sitten on joukkueen kitarataituri plus tämmönen Idols-sankari. Ainakin haluaisin, että sen ensi Idolsin, koska mä oon kuullut sen laulun niin monta kertaa. Ville Luokkala, Kokkolassa. Sitten Austin Gibrin tuli meille Oulusta. Toppari pelaaja. Sitten on taas herra, joka ei esittelyä kauheasti kaipaa, eli vanha herra Tero Koskela. Kokeno. Keskinen. Kokeno. Kokeno. Sitten taas aina vähän nuorempaan, eli Närpiöstä, Ron Närpes, Kim Böri, hyökkääjä, tuttu jo pari vuoden takaa. Sitten uusi kasvo jälleen, Jarkon Parikka, Talossa Houdusko, Helsinki, tekee tänä vuonna. Kyllä se oli 15 maalia. Ainakin harjoituksessa. Sitten myös uuskasvo noiden maajoukkojen pelaaja tuli Ruotsista, Dennis Abulahi. Myös avauksessa jo Espoossa. Sitten oma kasvattia, maalaisesta verta. Joonas Jevari, kun katsoo, niin näkyy miettiä, kuka on se Taija. Juusa. Juusa kerran, maalivahti. Sitten myös vaasalaiset voidaan sanoa Mustafa Maki. Sitten meillä on uutta kaveria, siellä vähän pitempi poika. Jane Fowler from South Africa, mutta ollut Suomessa 10 vuotta. Sitten kaikista uusin herra West Bromwichista, Liam O'Neill. Hänen suosikki pelaajansa on Paul Scholes. Katsotte hänen, niin tiedätte miksi. Sitten meillä on maalivahti, goalkeeper, Bowman Kondou, Senegalista, Amerikasta ja vaikka mistä. Sitten on Lapua Beckham, Jyrki Saranpää, kosketus on maaginen, taisteluosastolla loistava. Sitten O'Brien Woodbine, tuttu jo viime vuodelta, oikea puolustaja, kävi pelillä hoitikossa, tuli takas onneksi.
Sitten meillä on, jos toi paikka tekee 10-15 maalia, niin sitten tästä Steven Morris tekee 24 julkisen jälkeen. Hyökkäin pelaaja Steven Morris ja Jamaica. Sitten tätä miestä kanssa ei tarvitse kauheasti esitellä. Päävalmentaja Olli Oka Huttunen, Ron Alkeakoski. Kajan Olli. Olli Kajan syntynyt. Joukkojohtajana eläkkeellä oleva poliisikonstaapeli Jouko Takko Jokinen, myös vasen pakki aikana. Myös silloin joukko fiksui. Sitten Pete Huorinen, joukkojen toinen valmentaja, ollut vielä mukana monta vuotta, myös juuripuolta tuttu meidän luokka henkilöitä. Olli Huttunen, muutama kuukausi nyt Vaasassa takana ja kausi on avattu vieraissa Honkaa vastaan. Hieno tasapeli 1-1, jolla voi voittaakin. Nyt huomenna edessä jalkapalkkainen kotiavaus Vaasan Hietalahdessa. Millä fiiliksillä Oka aloitat Hietalassa huomenna matsi? Joku sanoi, että täällä Vaasassa paistaa aina aurinko ja mä oon vähän miettinyt, että ei täällä aina paistaa aurinko. Mutta huomenna ilmeisesti paistaa ja hyvillä mielellä avaan, että täytyy sanoa, että tuon tämän joukkueen hyvillä mielellä sinne Hietasaareen kotiyleisön eteen, että me halutaan näyttää, mitä me on talvi tehty töitä ja joukkueen peli on parantanut kevään myötä koko ajan ja halutaan näyttää tässä kotiyleisössä sitä parasta osaamista, aktiivista jalkapalloa. Ja tässä on muitakin pelaajia, tai sanotaan, että mun lisäksi on muitakin, jotka ei ole vielä esittäytynyt kotikentällä, kotiyleisölle, niin huomenna on se paikka sitten näyttää, mitä osataan. No, sä oot muutaman kuukauden asustellut täällä Vaasassa ja mä tuossa sanoin, että sä tulet Valkeakoskelta ja niinhän kaikki luulee, mutta sä oot syntynyt Kajaanissa, sun on oikein. Miten on elämä vaasalaisena lähtenyt käyntiin? No hyvin on lähtenyt, kun vaimo on siellä Valkeakoskella vielä, niin eihän mitään hätää, mutta eihän siinä mitään, että 4 kuukautta niin on kuitenkin ollut työntäyteistä aikaa, ettei täällä paljon muuta ole ehtinyt tekemään. Että mä asun tuossa koulukadulla ja halusin kämpän tästä lähetä keskustaa sen takia, että haluan tutustua tähän kaupunkiin, oppia tuntemaan tätä kaupunkia ja pääsee helpolla liikkeelle. Toisaalta meillä on semmoinen pieni kaireteri ja koira, että siitä on hyvä lähteä sinne rantaan kävelylle sitten sen koiran kanssa. On viihtynyt erittäin hyvin, mutta on otettu hyvin vastaan täällä. Ihmiset on erittäin avoimia, tulee keskustelemaan, juttelemaan. Mä oon huomannut, että tässä kaupungissa on paljon tämmöistä urheilumyönteistä ihmistä. Ei pelkästään jalkapalloa, mutta myöskin jääkiekkoa ja kaikkea muuta. Ja nämä urheilumyönteiset ihmiset täytyy saada sitten hyvällä esiintymisellä, hyvällä pelillä myöskin sinne jalkapallon katsomaan. Niin, tuosta koirasta mun täytyy vähän kysyä. Sä silloin sanoit, kun sä tulit, että se on sellainen maalaiskoira, joka omakotitalo tottuneena paukkuu vähän kaikkia, niin vieläks teille postijakelija uskaltaa postia tulla jakamaan vai onko koira on tottunut autojen ääniin ja rappukäytävä ääniin ja hissin ääniin? No koira kyllä tottuu, mutta aina kun se menee takaisin Valkeakoskelle ja tulee uudestaan tänne, niin taas on se uusi aloitus, että taas haukutaan kaikki. Ja naapurit on kyllä sanonut, että nyt huomaa kyllä milloin postimies on rapussa. Jotain hyötyä siitäkin koirasta. No, mennään vakavampiin aiheisiin. Kausi tosiaan käynnistyy ja 33 ottelua kaikkiaan on yhteensä liigassa, josta nyt yksi on takana, eli tosi, tosi tiukkaa. Minkälaisiin tavoitteisiin VPS lähtee kauteen? No, joukkoja asetti itselleen tavoitteen Suomen Cupissa mennä finaaliin asti ja voittaa se ja liigassa olla 5 parhaan joukossa. Ja tavoitehan on erittäin haastava, mutta realistinen. Meidän pitää ohittaa jotain näistä niin sanotusta ennakoidusta huippujoukkoista, HJK:t, Interit, Tepsit, JJK:t ja Hongat ja vastaavat, että HUPSit. Että näistä täytyy pari joukkoa ohittaa. Mutta että se on realistinen. Tärkeintä oikeastaan on se, että saada tietynlainen uskottavuus tähän toimintaan ja rakentaa pohjaa tuleville vuosille. Ja olla taistelemassa siellä mieluummin kärkipäässä kuin häntä päässä. Että siitä on lähdetty liikkeelle ja sen eteen tehdään töitä. Ja niin kuin sanottu, vaikka ei tänä vuonna sitten mestaruutta tulisikaan, voihan se tulla, mutta vaikka ei tulisikaan, niin tärkeintä on, että tehdään pohjaa tuleville vuosille. Menestys on monesti pitkäjänteistä työtä ja sen eteen tehdään nyt sitten töitä. Niin, joukkue muuttunut aika lailla viime vuodesta. Aiheuttaako se vähän niin kuin ongelmia tai erilaisuutta siinä harjoitteluun ja muuta? Pitääkö lähteä vähän niin oikeista liikkeelle? Uusi valmentaja on myös tullut. Miten näet tämän? No, se ei ole niin kuin ihanteellinen tilanne, mutta muutos täytyy joskus tehdä ja lähteä liikkeelle siitä. Ja nyt on tehty se muutos, eli joukko on aika paljon muuttunut. Ja ihanteellinen tilanne tietysti on, että päästään aina 1-2 muutoksella per vuosi, jolloin meillä on vanhaa pohjaa ja siihen on helppo rakentaa uutta päälle. Mutta niin kuin sanoin, joskus tehdään muutos. Se on ihan sama kuin yrityselämässäkin tehdään joskus muutos, isompi muutos ja sitten lähdetään ajamaan kohti sitä tavoitetta ja nyt on tehty se muutos. Ja
totta kai keväällä on paljon mennyt aikaa siihen, että ollaan käyty tiettyjä asioita läpi ja vähän niin varmaan hitaamminkin ja muuten, mutta joukko on hyvällä tiellä, hyvällä matkalla, vaikkei ehkä peli ihan täysin valmista ole, niin silti se on erittäin hyvä ollut nämä viimeiset kolme tavallaan virallista peliä ja siinä mielessä niin ollaan eteenpäin, mutta mä uskon, että kun joukkue pelaa näitä pelejä entistä enemmän tässä, kun kausi alkaa aika tiiviisti, niin joukkueen peli paranee koko ajan juuri sen takia, että se on ollut kuitenkin sen verran lyhyen aikaa yhdessä. Okei. Suomen kupin voitto, se kuulostaa hienolta. Se on tietysti niin, että jos kuppi lähtee mukaan, niin ei sitä tee nelossiakaan kannata tavoitella. Että kyllä se täytyy, niin kuppi kun lähtee, niin sitten lähdetään voittamaan. Puhutaan monesti jalkapallotaktiikosta 4-2, 4-3-3 ja niin edelleen. Ja täälläkin on yleisöjoukossa sellaisia, jotka siitä jotain ymmärtää, enemmän kuin minä. Niin onko sulla joku tietty tämmöinen pelitaktiikka vai vaihtuuko se aina vastustajan mukaan vai onko se tätä niin kuuluisa omaa peliä, jota pelataan? No mä en oikeastaan tykkää hirveästi puhuta näistä numerosarjoista 4-4-2-4-3-3, koska se on ihan sama, mikä se systeemi näillä numeroilla on, että pelaajatyypit ja pelaajien roolit ratkaisee sen, että hyvinkin hyökkäysvoittoiselta näkyvä rytmitys voi olla puolustava, jos sun pelaajatyypit on ja roolit on puolustavia, toisaalta myöskin toisin päin. Ja mä näkisin sillä, että on se mitä tahansa se meidän rytmitys, voi pikkusen muuttua, niin me ollaan kuitenkin erittäin hyökkäävä joukkue. Meillä on puolustajien rooli on nousta koko ajan erittäin aktiivisesti, lailla linkit tekee töitä, keskikentältä tulee taustanousuja. Eli mä näkisin enemmän, että me ollaan erittäin aktiivisia ja hyökkäysvoittoinen joukkue, on se numerosarja sitten mikä tahansa. No, tämä on kauden avaustilaisuus, mutta mennään huomiseen peliin hieman sitten, jos katsotaan, että siellä tulee vastaan Inter Turusta, joka on varmasti yksi epämestarisuosikeista. Miten huomiseen peliin PPS lähtee? No meillä on hyvä, että me ollaan avattu tämä liiga nyt jo. Inter ei ole vielä, että heillä on pienet alkujännitykset huomenna edessä. Ja niin kuin sanoit, niin Inter on ehkä HJK:n ohella se suurin mestarisuosikki, että he viimeinen hopella ja on saanut vahvistuksia joukkueeseen. Ja on erittäin vaarallinen joukkue. Siellä on juoksuvoimaa, fyysisyyttä, taitoa, siellä on oikeastaan kaikkea ja on tehty hankintoja. Mutta ihan sillä omalla pelillä, aktiivisella omalla pelillä, mä uskon, että pystytään haastamaan heidät ihan hyvin, en epäile sitä yhtään. Mut se vaatii onnistumisia, se vaatii virheet minimiin, koska siellä rankastaan heti, jos virheitä tehdään liikaa. Ja me keskitytään vaan siihen omaan peliin, ehkä pikkusen huomioiden myöskin vastustajan tiettyjä osalta. No tuolla Espoossa kauden avauksessa kenttä oli loistavassa kunnossa. Tää ei varmasti ihan samaan päästä, ainakaan mun olisi katsoa, mutta ajattaako se kenttä jonkunnäköistä muutosta siihen pelaamiseen? No, monesti nämä kevään kentät on pikkusen huonommassa kunnossa ja monesti joku joukko tekee virheen, että koitetaan pelata sitä taitojalkapalloa liian pitkään, kun kentät on kuitenkin epätasaisia ja huonia. Että täytyy ottaa olosuhteet huomioon, jos kenttä on pikkusen epätasaisempi tai pehmeämpi, täytyy pelata pikkusen suoraviivaisemmin, eikä ruveta hieromaan pientä, jos ei se ole mahdollista. Eli tarkoittaa sitä, että jos kenttä ei ihan täysin kunnossa, niin voi olla, että pelataan välillä pikkusen suoraviivaisemmin. Okei. Onko arvon vierailla joku kysymys heittää Paulille? Heikki. Kun joukkue on nyt noin kansainvälinen, niin kuinka te kommunikoitte? Toimiiko se kommunikaatio valmentajan ja joukkueen välillä, mutta myöskin joukkueen sisällä? Niin. Mikä teidän kotikieli? Mikä on kotikieli? Ruotsi. Paitsi että mä en ymmärrä hirveästi siitä. Kyllä meillä on suomi ja englanti on ne kielet ja voi sanoa, että kentällä aika pitkälti se englanti sitten. Ja meillä on esimerkiksi maalivahti, joka ohjaa erittäin aktiivisesti peliä, on senegalilainen, joka tietysti ohjaa sillä englantia. Eli aika pitkälle englanti on myöskin se käsityskieli. Ja se on kuitenkin tavallaan jalkapallokieli on kansainvälistä ja kyllä pelätä sen äkkiä oppii ja tietää, että se ei ole sinänsä ongelma. Onko senegalin englanti samanlaista kuin Euroopan? No on se, kun hän on viettänyt tuolla New Yorkissa 4 vuotta, niin on se parempaa kuin normaali afrikkalaisena. Ehkä, että kyllä sitä se pääsee. Hyvä. Päästetään Olli ehkä syömään ja otetaan muutaman pelaajan. Sebastian Strandvall takaisin Vaasaan muutaman evakkuvuoden jälkeen. Ensin Valkeakoskella ja sitten Mariehamnissa ja heti joukkueen kapteeniksi. Kuinka monta kertaa sulta on kysytty sitä, että miltä nyt tuntuu vanhana IFK:n juniorina, kun olet nykyään VPS:n kapteeni? No, aika monta kertaa, mutta ei mulla oikeastaan mitään hätää vastata siihen. Ja no vasta. No, niin kuin monesti on todettu, niin nyt kun
tällainen mahdollisuus tuli siirtyä tänne, niin, pohdi asiaa ja loppujen lopuksi muuri ei tuntunut olevan sellaista muuria kuin ehkä nuorempana koki. Ja, on ollut paljon liikehdintää seuraajan välillä ja jopa yhteistyötä jonkun verran, niin ei tuntunut minkäänlaiselta esteeltä hyvällä mieli tulla Websuvereihin tekemään täysillä hommia. No huomenna kotijoukkueen kapteenina Ietalahteen. Sä oot siellä vieraillut Hakan paidassa, IFK on Marjanlinnan paidassa viime vuosina. Millä fiiliksillä sä lähdet huomenna avausotteluun? Todella innolla. Mä oon aina nähnyt Ietalahteen omana kotistadionina. Joka kerta kun on tullut sinne pelaamaan, niin on ollut tosi hauskaa. Ja paljon kavereita ja tietysti perhettä ja sukulaista yleisössä. Ja nyt mä saan pelata siellä niinku viikko toisen jälkeen, niin se on erittäin upeata ja huomenna lähdetään todella innolla tuohon säässä kuin säässä niin taistelemaan kolmesta pisteestä. No tuossa kysyttiin tuosta kommunikaatiosta, kansainvälinen joukkue, niin minkälainen kapteenin rooli sen kommunikaation edistämiseksi ja pelaajien yhtenäisyyden parantamiseksi? No varmasti vähän suurempi kuin niin sanottu rivimiehen sitten, että kyllä mä koitan mahdollisimman paljon olla äänessä, mutta on myöskin muita näitä kokeneempia pelaajia, niin me yhdessä koitetaan nostaa sitä kommunikaatiota koko ajan. Ja se, että on monta kieltä ja monta kansalaisuutta, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Että nykymaailmahan on monikielinen ja kaikki nykyään hallitsee monta kieltä. Hyvin ollaan suoriuduttu tähän asti ja paranee koko ajan. Ja huomenna lopputulos. 1-0 meille. Okei, hyvä. Pitkä nyt on vihje siinä samalla. Kiitos Seba. Sitten pyydetään Tero Koskela tähän näin. Vähän kokeneempaa karttia, niin kuin itse sanoit tuossa, mutta painosanalla vähän kokeneempaa. Mites Tero, sä jo meinasit iskeä vähän niin kuin nappuloita naulaa, mutta sitten taas uudestaan veri veti kentille. Millä fiiliksillä sä oot lähtemässä tähän kauteen? No ihan hyvällä mielellä, että tosiaan siinä viime kaudella loppukaudesta tuli loukkaantuminen, polviloukkaantuminen ja näytti siltä, että ensimmäinen diagnoosi oli ikävämpi ja toinen vähän positiivisempi ja siitä meni leikkauksesta tosi hyvin meni ja ajattelin, että nyt vielä viimeinen silaus ja sitten sen jälkeen katsotaan mihin suuntaan lähdetään ja nyt on tosi hyvä olo ja rauhallinen ja levollinen ja vielä perhoisia matsassa kun kausi alkaa. No joukkue on muuttunut viime vuodesta aika lailla. Miten sä näet, onko meillä nyt sitten parempi joukkue vai oikein parempi joukkue? Joka vuonna on taas parempi joukkue mitä viime vuonna. Että kyllä tuossa näkee, että siinä on tullut paljon kokemusta ja pelaajia, joilla on hyvä motivaatio menestyä ja tekemään työtä omalla ajalla myös siihen, että kyllä niin kuin aineiset on kasassa hyvään tulevaisuuteen. No sä oot myös tuolla junnupuolella pikkusen valmennushommia tehnyt, jatkuuko se edelleen? Kyllä se jatkuu jo, että kyllä mä tajan tuohon jalkapalloon jäädä koukkuun. Sä myös opiskelet jalkapallon johtamista, jos mä oon ymmärtänyt oikein. Kerro ihan muutama sana siitä. Joo, opiskelen tuolla mielenkiintoista. Opiskelen Tanskalaisessa yliopistossa Sport Management bachelor-tutkintoa ja niin kuin nykymaailma on ihmeellinen, että päältä käsin pystyy tekemään opiskeluja ja on se haastavaa, että on jalkapalloa ja sitten on perhe-elämää ja opiskelua siinä, mutta se ajattelin siihen opiskelun lähteessä, että se on semmoinen ala ja kansainvälinen tutkinto, niin varmasti tulevaisuudessa tulee olemaan erittäin hyvä. Joo, ja Karhunakin voi kertoa, että se on aivan helppo homma toi urheilujohtaminen, että rahaa tulee omistajien ikkunoista ja sitä on vaan kiva käyttää. Kiitos Tero. Kiitos. Sitten otetaan pari uutta kaveria, vähän kokeneempi ja vähän nuorempi. Dennis Abdullahi, kerro vähän sun taustasta ja mistä tulet ja minne menet. No, mä lähdin silloin Viikkarista vähän kaikille. Pieni käännös, Viikkarit on Viikingit. No. Niin, se vähän yllättäen lähdin silloin Ruotsin pääsarjaa Örebroon. Se tuntui silloin hyvältä vaihtoehdolta, että siellä oli suomalaiset valmentajat ja suomalaisia pelaajia. Ja, se oli helppo mennä sinne ja alku näytti hyvältä. Ja
sit ei vaan tullut sitä lopullista läpimurtoa. Ja sitten seuraavan kesän mä kävin silloin siellä Islannissa 3 kuukautta. Ja sitten sen jälkeen tuli takaisin Ruotsiin ja ei tullut vieläkään sit peliaikaa. Ja sitten kauden jälkeen mä päätin, että nyt tarvii niinku uusia haasteita. Ja sitten VPS tuli vastaan ja se tuntui niinku loistavalta vaihtoehdot. Sä oot myös tuolla nuorten maajoukkoissa pyörinyt. Mitä odotat omalta jalkapallouralta ja onko sinut tavoitteet tuolla Barcelonan ja Manchester Unitedin riveissä vai riittääkö tämä liiga? No, mä mennään nyt niin kuin askel kerran, mutta siis tavoitteet on niin kuin pitkälle, että maajoukkojen suhteen meillä on nyt kesällä karsinat jatkuu taas ja niitä odotellessa. No, Denis Abdullahi ei ole ihan suomalainen nimi, niin kerro vähän sun perhetausta. Mä oon siis Kosovossa syntynyt. Me ollaan 92 muutettu Suomeen. Et Kemissä asunut joskus pienenä, mutta sieltä sit muutettu pääkaupunkiseudulle pois nopeasti. Montako Abdullahia jalkapallorintamilla on? Suomessa? Niin. No, mun pikkuveli vielä, että se pelaa Helsingissä. Okei. Okay. No mites Vaasa on tuntunut kaupungin? Jos Kemi nyt ei ihan maistunut, niin sitten hesalaisena Örebrun kautta Vaasaan, niin miltä se tuntuu? No, niin kuin mä oon sanonut, että Vaasa on niin kuin opiskelijakaupungin ja Örebrun rooli, että se ei ero hirveästi. Että mä oon tykännyt tosi paljon, että jos tätä säätä ei nyt lasketa, mutta tätä on ollut tosi tyytyväinen, että Vaasa on loistava kaupunki. Rupedemme svenska, eli Örebrun harjoilla, ettei kuin svenska. Jaa, jag förstår mycket, va? Ja. Hän ymmärtää kaiken, se riittää. Onks Denisältä kysyttävää jollain? Suomeksi. Saa kysyä millä kerralla huittaa. Osaaks kosovoa? Joo. Okei. Okay. Täällä ei sen kielen taitajia taida olla. Kiitos Denis. Kiitos. Denishän pelaa keskikentällä ja tämmönen kova luinen kaveri siellä, mutta on myös erittäin teknisesti taitava ja osaa pitkät syötöt pistää omille. Sitten meillä on Jane Fowler. Otetaanko tämä suomeksi vai voi mulle kielellä tämä haastattelu? Preferably English. Okay. Jane Fowler, tell me about yourself. You're from South Africa. And how did you come to Finland? I'm born in South Africa in Cape Town. My mother is born in Valkeakoski in Finland. She's Finnish. So my dad is South African, obviously. I came here when I finished school. And I played 6 years Haka in Valkeakoski, and my last 3 years were in Helsinki for Hoiko, and I'm currently here in Vaasa and enjoying myself. So, what did it make you come to Vaasa? What made you to come to Vaasa? My contract was coming to an end in Helsinki, and I had spoken to Oka in the summer, and he had mentioned that he was going to start managing again, and he wanted to know if I was interested in maybe joining him where he decided to go. And when he told me it was Vaasa, I know Seba Strandvall really well, and I knew a few people from Vaasa, so it wouldn't be so big a change for me. I knew some people already, and yeah, when I met with the club and everything, it was really intriguing and really interesting, and everything seemed positive, and it seemed like a easy decision for me. So, yeah. What do you think about the team compared with Hoiko? Yeah, Hoiko especially last year was really strong. A lot of depth in the team, but I see here is the same motivation, the same energy in training. Everybody wants to play for each other, which I think is really important. Everyone's hungry, and everyone's really positive and, like I said, motivated. So there's similarities there and things. So hopefully we can get results on the field. About the communication on the field, there was some questions about that. You speak English fluently, but you speak also Finnish, at least the football language. Oho, sorry. Varo, käänny. Yeah, I speak a little bit of Finnish, and I understand a lot more than I speak. So
I have no problem on the field communicating, and everybody speaks English, so it's not so difficult on the field. No problems with communication on the field. So. And your expectations for this season? Well, we mentioned we would like to win the cup, and we would like to finish in top five. For me, I would like to qualify for Europe, whether it be by winning the Finnish Cup or getting the place through the position in the league. Either way, for me, it's to play in a European game next season. So that's my goal, my ambition for this year. So. And your personal ambitions as a football player? Well, I'm 30 now, so I'm trying to get the most out of my time here in Vaasa, which is the next 3 years. So I take it game by game, so let's see. You enjoyed Vaasa. How about the nightclubs and girls? No, well, I don't go out so much. So, but Vaasa is a really nice city. I've been here a few times during the summer over the past 5 years. I really liked it when I've been here. People are really friendly, really warm, welcoming. So it's been a great experience so far, and I hope it continues throughout the rest of the year. So, okay. Kysymyksiä, questions? Heikki. How long agreement do you have with VBS? 3 years. The next 3 years till 2014, I think. Okay. Yeah. 3 vuoden sopimus, kyllä. Yeah. Eikö? Hyvä. Montako maalia Jane Fowler tekee tällä kaudella? Hopefully more than last year. Last year I scored 4, so hopefully 5, I guess. Yeah. Okay. Hyvä. Kiitos Jane Fowler. Kiitos.